Jumalan kutsumus, Jumala puhui, minä kuulin, se tapahtui. Ennen uskon tuloani olin jo usein miettinyt, mikä on elämäni tarkoitus. Kun asuin vielä Suomessa ja olin aloittamassa Amazon verkkokaupapisnestä, muistan saaneni ajatuksen siitä, että elämäni tarkoitus on auttaa ihmisiä, jotka taistelevat samojen ongelmien kanssa, joiden kanssa olen itse taistellut. Kun sain tämän ajatuksen, uskoin siihen, ja sen seurauksena perustin YouTube-kanavani, jolla aloin jakaa videoita, joissa puhuin kaikenlaista. Ensimmäinen ajatukseni elämän tarkoituksesta oli se, että tarkoitukseni oli auttaa ihmisiä, jotka taistelivat samojen ongelmien kanssa, joiden kanssa olin itse taistellut ja taistelin edelleen. Kuitenkin nopeasti uskontulon jälkeen opin, että Jumalalla on tarkka, ennalta laadittu suunnitelma jokaisen elämälle, ja sen täyttäminen vaatii apua suunnitelman luojalta. Ollessani yksin kotonani Espanjan torreviiassa, Jumala ilmoitti minulle tehtäväni, ja se oli saada kaikki tuntemaan Jumalan sana Jeesus Kristus. Tähän aikaan omistin vielä Amazon-bisneksen, Taistelin pornoaddiktion kanssa ja tein kaikenlaista tyhmää. Kuitenkin Jumala pystyi puhumaan kanssani ja sen mitä hän puhui, minä uskoin. Kun Jumala puhui, että tehtäväni on saada kaikki tuntemaan Jumalan sana, ymmärsin, että yhdessä Jumalan kanssa olisi mahdollista saada kaikki tuntemaan Jumalan sana, vaikka se tarkoittaisikin jotain sellaista, mitä en pystynyt vielä ymmärtämään. Kuultuani Jumalan kutsumuksen luovuin verkkokaupapisneksestäni ja aloin keskittymään Jumalan sanan levittämiseen. Tällöin en ollut osana mitään seurakuntaa, enkä kunnolla ymmärtänyt kuka oli Jumalan sana ja mitä tarkoitti saada kaikki tuntemaan Jumalan sana, mutta halusin silti alkaa levittämään Jumalan sanaa. Tein tänä aikana paljon Jumalan sanan levittämiseksi, mutta minusta tuntui, että sain vain vähän tuloksia. Minulla oli YouTubessa noin 2000 seuraajaa, jotka olivat tulleet ennen uskoon tuloani tekemieni videoiden seurauksena. Nämä videot sisälsivät erittäin paljon kirosanoja, uhoamista ja puhetta siitä, miten tienata rahaa verkkokauppapisneksellä ja muuta provosointia. Monet pitivät videoitani hauskoina, koska kiroilin niillä paljon, mutta itse en niitä komediavideoiksi ikinä tarkoittanut. Puhuin vain sitä, mitä puhuin, ja silloin uskoin siihen, mitä puhuin. Uskontulon jälkeen aloin puhua YouTube-kanavallani avoimesti Jumalasta ja siitä, mitä olin oppinut häneltä. Nyt ne ihmiset, jotka olivat tottuneet kuulemaan kiroilua, uhoamista ja puhetta rahasta ja naisista saivat yllätyksekseen kuulla Jeesuksesta Kristuksesta, yllättävän vähän oli niitä ihmisiä, jotka lopettivat kanavani seuraamisen. Nämä 2000 ihmistä saivat nähdä muutokseni vihaisesta, kiroilevasta uhoajasta Jumalan lapseksi. Vain vuosi uskoon tulostani koin Jumalan kehottavan minua jakamaan todistukseni uskoon tulostani. Kuvasin sitten lyhyen, alle 10 minuuttia kestävän videon, jolla kerroin uskoon tulostani ja julkaisin videon YouTubessa ja Facebookissa pääsiäisen tienoilla. Pääsiäisenä päätin käyttää oppimiani markkinointitaitoja videon levittämiseen ja 2021 pääsiäisenä saavutimme yli 200 000 ihmistä tällä todistusvideolla. Video sai myös yli 8000 reaktiota Facebookissa ja Facebook-sivulleni tuli hetkessä 20 000 seuraajaa, joista suuri osa oli pastoreita ja evankelistoja sekä muita Jumalan palvelijoita. Kirjoitin myös vuonna 2020 kirjan How to fulfill your life purpose, jota monet ihmiset pitivät ihmeellisenä lahjana, vaikka enhän minä tuolloin vielä osannut kirjoittaakaan ja kirjoitustyyli oli sellaista huonon runoilun kaltaista. Eräs ystäväni Nepalista innostui siitä niin paljon, että päätti kääntää sen kokonaan Nepalin kielelle. Ystäväni oli Nepalissa paikallisen seurakunnan pastori. Sain siis kokea paljon ihmeellisiä asioita lyhyessä ajassa ja Jumala hemmotteli minua, vaikka elämässäni oli paljon saastaa, enkä edelleenkään ollut täysin vapaa vihaisuudestani, anteeksi antamattomuudestani, sydämen kovuudestani, peloistani, pornon katselusta ja muusta pahasta. Vaikka elämässäni oli paljon saastaa, sain kokea ihmeellisiä onnistumisia Jumalan kanssa. Olin valmis matkustamaan, kirjoittamaan, puhumaan, todistamaan, kertomaan ja tekemään sitä, mitä Jumala pyysi, mutta tein myös paljon omaa touhuilua, mutta ihmeellisesti Jumala käytti myös sen kunniakseen. Halleluja! Mikään ei lopulta mennyt hukkaan, vaikka saatan turhasta työstä puhua. Jumala käytti aivan kaiken kunniakseen. Lokakuussa 2022, kaksi ja puoli vuotta uskoon tulon jälkeen, tein ensimmäisen matkani Afrikkaan levittämään Jumalan sanaa. Matkustin yksin Etiopiaan tapaamaan netin kautta tapaamaani ystävää Tekeneä, joka toimi siellä seurakunnan nuorisopastorina pienessä vaatimattomassa kylässä. Oltuani Etiopiassa pari viikkoa jatkoin matkaani Keniaan tapaamaan netin kautta tapaamaani ystävää Juliusta. Julius toimi seurakuntansa pastorina Afrikan toiseksi suurimmassa slummissa nimeltä Kibera. Nämä matkat avasivat silmiäni hengellisille asioille, koska sain nähdä, miten pahoja henkiä ajettiin pois, miten Jumalan sanaa julistettiin voimalla Miten profeetat osasivat kertoa minulle asioita menneisyydestäni sekä tulevaisuudestani käsittämättömällä tarkkuudella, ja paljon muuta ihmeellistä sain kokea, mitä en ollut aiemmin kokenut. Afrikan reissullani aloin ymmärtää, että on vielä paljon mitä en tiedä, ja että minulla olisi vielä paljon opittavaa. Aloin ymmärtää, että se potentiaali, jonka Jumala on ihmiselle antanut, on paljon suurempi kuin mitä ihminen pystyy ymmärtämään.